Moikka kaikki pitkästä aikaa. Nyt ihan tähän ensimmäiseksi, oh my god, teitä on yli 1000. Oh my god. Kiitos ihan sika paljon. Tää on tosi tärkeetä. Te olette ihania. Kiitos teille. Teidän takia teitä on 1000. Kas kummaa. Mut siis joo. Kiitos tosi paljon. Siis tää fiilis. Oh my god. Siis. Tää tapahtui jo tää 1000 ylitys pari päivää sitten. Ja sanattomaksi vetää. Mutta siis tämän videon aiheenahan on se, että mä kertaan mun summer bucket listiä, että mitä on tullut tehtyä kesän aikana ja mitä on jäänyt tekemättä. Mutta joo, aloitetaan. Ensimmäisenä mulla oli summer bucket listillä Hankoon. Arvatkaa, meninkö Hankoon? En. En mennyt kesällä Hankoon. Tokana. 24 tuntia ilman somea. Arvatkaa, teinkö sitäkään? En! Siis mä en tajua. Mä en enää ikinä voi varmaan tehdä näitä summer bucket listejä, kun en mä niinku niitä pysty tekemään. Mä saan niitä aikaiseksi tehtyä. Seuraavana oli rannalle ja sen mä tein. Käytiin Hietsussa Sonian kanssa. Eksyttiin matkalla, koska me ei osattu mennä sinne, mutta kuitenkin selvittiin ihan hengissä takaisin. Takaisin, joo. Ja sittenkin jossain vaiheessa tunnin hortoilun jälkeen. Mutta ei siitä sen enempää. Sitten telttailemaan. Arvatkaa, teinkö sitäkään? En tehnyt. Oikeesti mä oon niin huono tässä, siis ihan oi. Mut siis joo, telttailu jäi tekemättä. Roadtrippi oli sitten seuraavana. No siis mä... No niin, ei sitäkään kyllä lasketa roadtripiksi, mutta se on vähän niin puoliksi, kun lähdettiin Takkulaan estekisoihin, niin sit se oli vähän niinku roadtrippi. Okei, ei se ollut. Seuraavaksi on Underwater-video. Mä tein sen! Elikkä siis joo. Underwater-video näkee mun kanavalta. Se on siellä jossain. Mutta siis se on tehty. Ja mä oon ylpeä itseni. Oh! Mä oon saanut mahtavat 2 asiaa tehtyä tällä hetkellä mun tästä monesta jutusta. Oi, olen niin ylpeä. Seuraavaksi on festarit. Ja mä olin festareilla. Mä olin weekend-festareilla. Oli ihan törkeä makeeta. Siis... Espanjassa on semmonen nopea vene, semmonen hieno, mistä mä puhuin sillä Summer Bucket List 2015 videolla. Arvatkaa, mentiinkö senkään kyytiin? Ei. Mä en edes kyllä ole varma, oliko se siellä. Mun mielestä sitä ei edes ollut sillä Espanjassa. Mä en ihan varma. Tässä on jo vaihtanut paikkaa. Mutta siis joo, ei menty sen käykyyn. Sitten on ui delfiinin kanssa. No siis, uin delfiinin kanssa. No siis, melkein missään paikassa ei syystä, että sä pääsit niinku uimaan sitten tälleen sinne altaaseen ja se delfiini pyöri siellä. Mutta siis, olin delfiinin kanssa uimassa kautta olemassa. Ai niin, siitä on mun Espanjan videolla pätkä. Todisteena tämä kuva. Sitten on läksiäiset. En tehnyt sitäkään. Piti pitää, mutta sitten tää muutto tuli aika nopsaa. Että tuli vähän kiire, mutta tuparit pidin. Sitten mökkeilemään, mennä molemmille mökeille. Olin mökkeilemässä, itse asiassa olin äitin puolen mökillä tosi paljon. Ja sitten isän puolella käytiin ton veljen ja isken kanssa kerran. Että wuu, mä tein sen. Onnistuin jossain. Leirivideot on sitten seuraavana. Mä tein yhden leirivideon, koska me oltiin Reetan kanssa tokalla kahdesta. Se oli niin paljon semmosia pikkuihmisiä, että ei. Mehän oltiin kahdestaan niin kuin omassa huoneessakin. Ja meillä oli semmonen 6 hengen huone kahdestaan meillä. Niin niin mä en sit ihan sieltä. Mut se oli hyvä leiri, koska niin mä menin sinne niin kuin leireilemään. Mä en mennyt sinne, totta kai niin oli vähän silleen, että harmitti, kun se oli niin vähän oma-ikäisiä. Mutta ei se haitannut, mulle Reetalla oli ihan superhauskaa. Ja sit sen edellisen, sen ekan leirivideon näkee mun kanavalta kanssa. Ylitä itsesi. No, mä en teoriasta tätäkään onnistunut tekemään, mutta mun mielestä mä jotenkin ylitin itteni, koska mä oikeasti muutin tänne Rautalammille, koska
viikko ennen kuin tämä muutto tuli, mä olin vielä sitä mieltä, että mä en pysty tulemaan tänne, että mä en pysty luopumaan cheerleadingistä tai ratsastuksesta Huussiossa. Ja mä en osais asua yksin. Mä olin äitille ja iskelle, että mä en vaan pysty lähtemään. Ja sit mä lähdin kuitenkin, että sinänsä mä lasken tämän varmaan itselleni itsensä yritykseksi. Ja ehkä pahin mikä oli, niin oli jättää Reetta. Reetta on siis mun aivan mahtava ystävä, mun paras kaveri, joka on siinä mun QMA-videolla. Pahin oli jättää Reetta Helsinkiin. Puolakaan me keittää. Niin, siis Reetta oli meidän sen vikon yön meillä yötä ennen kuin mä lähdin. Ja maailmat alettiin pillittämään, kun ne pikkukakarat, kun sanottiin heipat. Ja ei ollut mukavaa, nytkin mua itkettää. Sitten oli tämmönen tylsä, eli kampaaja, mutta siinäkin mä kävin ihan alkupäivinä. Samana päivänä, siis kun me lähdettiin Espanjaan, niin mä kävin aamupäivällä kampaajalla. Ja niistä tuli niin ihana, että siis me vaan leikattiin niitä ja tehtiin Olaplex-hoito mun hiuksiin. Ja sitten pestiin hopeisa shampoolla, niin niistä tuli kylmemmän sävyset ja tälleen. Sitten viimeisenä, mutta ei vähimmäisenä, kumiveneily. Ei menty sinnekään. Mä oon oikeesti huonoin varmaan ikinä tekemään tai suorittamaan näitä summer bucket listin näitä juttuja, mutta tässäpä sitä ollaan. Mutta hei, jos tykkäsit videosta, laita isot peukut ylös ja tilatkaa kanava. Ja edelleen kiitos kaikille tilanneille, ihanaa, te olette parhaita. Mitä vittua mä teen ihan oikeesti. Mutta joo, se olisi ensi videoon, moikka!